Tervehdys kaikille. Tosiaan on Eeva-Liisa Tilkanen Nuorten Keski-Suomesta, joka varmaan aika harvalle sanoo mitään, niin sillä ihan muutama sana siitä. Teemme kaikkea, mitä liittyy nuorten osallisuuden, toimijuuden ja vaikuttamisen edistämiseen. Perusajatuksena viedä eteenpäin toimintatapaa, että nuoret tekee ja oivaltaa itse, aikuinen mahdollistaa ja tukee. Ja kaikessa toiminnassa nuorilta nuorille toiminta on keskeistä, mutta erittäin keskeistä on se, että aikuinen ymmärtää roolinsa, osaa tukea sopivasti, mutta ei liikaa. Ja pääsloganeina nuorten ääni esiin, nuorten kyvyt esiin. Tästä teemasta ollaan tehty itse asiassa 90-luvun puolelta asti käytännössä tätä nuoria aktivoivaa juttua, mutta nuorten Keski-Suomen yhdistyksenä tai nuorten Keski-Suomen lähtenyt liikkeen 2011, jolloin aloitettiin heti yhteistyö Keski-Suomen liiton kanssa ajatuksella, että miten nuoria voidaan aktivoida ja miten saadaan heidän ääni mukaan maakunnan päätöksentekoon. Ja niitä kokeiltiin tuossa, niin kuin näette, niin 10 vuotta meillä oli erilaisia kokeiluja ja mikään niistä ei niin kuin kauhean kunnolla toiminut, kunnes kutsuttiin koolle nuoria eri puolilta Keski-Suomea ja pyydettiin heitä luomaan rakenne, että miten nuoria kuultaisiin maakunnassa. Ja he päätyivät tämmöiseen Nuorten ääni Keski-Suomessa -ryhmän toiminnan käynnistämiseen, ja sitä nyt on 6 vuotta tehty, ja täällä on kohta sitten 2 poikaa tästä toiminnasta mukana. Sitten me on koordinoitu Jyväskylän lastenparlamenttitoimintaa ja tehty muitakin nuoria aktivoivia toimintoja, kuten oppilaskuntien nuorisovaltuustojen koulutuksia ja kohtaamisia, maakunnallinen lastenparlamentti järjestetty ja tehty huoneen taulut, joista ehkä tänään kuulette lisää vielä, ja nuorten hyvinvointikoulussa prosessia, ja josta osa teistä LAPE-ihmisistä on kuullut aikaisemmin. Nyt tosiaan me ja niin kuin nuorisovaltuustojen liitolla on nyt hankkeet, joissa edistetään nuorten äänen kuulemista uudessa maakuntahallinnossa. Ja miksi tähän on lähdetty reagoimaan tai tekemään, niin totta kai on nyt ne viisas hetki reagoida ja olla ajan hermolla, että saadaan nuorten ääni mukaan siihen päätöksentekoon. Kaikki, tai ei kaikki, mutta hirveän monet toiminnat koskettaa nuoria, ja on tärkeää, että se nuoren ääni kuuluu siellä mukana, ja samalla se toteuttaa sitä yhteiskunnan perusarvoa, demokratiaa Suomessa. Täällähän on laaja juridinen perusta, joita on tänäänkin nähty ja joista varmaan te kaikki tiedätte tosi paljon. Mutta sitten niin kun mietin, että miksi niin kun meillä maakuntia, tässä on nyt 5 mukana, Etelä-Savo, Kainuu, Keski-Suomi, Pirkanmaa ja Satakunta, niin miksi he on halunnut lähteä tähän hankkeeseen mukaan, niin tietysti sitä, että halutaan vahvistaa osaamista, toimia näissä maakunnissa, saada uusia toimintamalleja ja oppia toinen toisillaan. Yhteistyössä tehdään tätä hanketta eteenpäin. LAPE-toimijat on hyvin keskeisesti tässä mukana, että kiitos siitä teille. Ja lähtökohta on, että nuoret ja aikuiset kehittää yhdessä. Nuoret on vahvasti joka vaiheessa mukana, joka toiminnoissa mukana, ja aikuiset luo sen tukitoiminnan ja tuen sinne taustalle. Ja OKM-rahoituksella mennään eteenpäin. Ja tuossa on tavoitteet, eli varmistetaan, että nuorten ääni kuuluu ja osallisuus toteutuu maakuntahallinnon uudistuksessa ja palvelujen kehittämisessä, eli molemmat näkökulmat. Ja sitten luodaan tätä maakunnallista nuorisovaltuustotoimintaa täydettävät toimintamallit, jotka sitten ehkä voidaan ottaa käyttöön koko maassa, ja luodaan sitä positiivista perustaa vaikuttamistoiminnalle. Ja sitten tärkeää, että varmistaa aikuisten osaamista toimia nuorten kanssa. Ja tässä toimintamallissa tosiaan, että ei keskitytä pelkästään siihen muodolliseen hallintoon, vaan myös, että saadaan mukaan palvelujen kehittämiseen. Ja mikä erittäin tärkeää, että saadaan eri elämäntilanteissa olevat nuoret mukaan tähän kehittämiseen. Että tulee tämä paitsi niin kuin perus nuorisovaltuustotoiminta, niin myös esimerkiksi vammaiset, sairaat lapset, maahanmuuttajalapset ja hyvin erilaisista lähtökohdista, eri perhetaustoista tulevat ja näin poispäin, niin mukaan päätöksentekoon ja heidän ääni mukaan kehittämiseen. Samalla lisätään nuorten kiinnostusta ja osaamista toimia, mutta myös aikuisten osaamista ja toivottavasti kiinnostusta toimia lasten kanssa ja lisätä aikuisten nuorten vuoropuhelua näin laajasti. Ja sitten toki, kun sitä ääntä kuullaan, niin saataisiin ne palvelut kehittymään. Ja
Ja sitten, että se palvelee sekä hallinnon että näiden nuorten, kaikenlaisten nuorten tarpeita pitkällä juoksulla eri puolilla maata. Ja parhaimmillaan se tukee myös kuntatason ja paikallistason muuta vaikuttamistoimintaa. Ja tässä hankkeen toimijoiden yhteisesti 5.4. pohtima visio asialle, mihin pyritään. Eli että saataisiin kaikenlaisten nuorten ääni kuuluvaan tulevassa maakunnassa. Tärkeä on tämä monimuotoisuus, että pidetään mahdollisimman laajasti kaikki nuoret mukana. Luodaan monenlaisia kanavia, monenlaisia tapoja toimia. Ja nämä voi täydentää sitten niin kuin sitä perusnuorisovaltuustotoimintaa ja olla osa sitä, että minkälaisia malleja siitä syntyy, niin aika näyttää. Se, että toiminta olisi mahdollisimman systemaattista, että ei vain yksittäisiä satunnaisia kuulemisia, vaan se tulee sinne systemaattisesti rakenteihin. Lisää pysyvästi aikuisten ja nuorten vuoropuhelua ja kytkeenä päätöksenteon niin maakunta- kuin kuntatasollakin. Ja sitten tosi tärkeää on tämä, että muistetaan myös seurata ja arvioida, ettei tyydytä liian helposti, vaan pyritään kehittämään eteenpäin. Eli tätä kautta saataisiin osallisuuden tunne mahdollisimman laajalle joukolle ja sitä kautta myös maakuntien palvelut kehittymään ja sitä kautta sitten iloa ja hyvinvointia kaikille. Mutta tässä, niin kuin minulta pyydettiin, että mitä on lähdetty tekemään ja miksi, että en sinänsä hanketta sen enempää kuvaa, vaan annan sitten nuoremmille puheenvuoron. Hyvää iltapäivää kaikille. Tervehdys. Mä oon Koivisto Aleksi ja mä oon tuolta Suomen nuorisovaltuustojen liitosta. Itellä on semmoinen tausta, että on lähtenyt 14-vuotiaana Ähtärin nuorisovaltuustoon ja siellä sitten toimin myös Ähtärin nuorisovaltuuston puheenjohtajana. Innostuin sitten, kun pääsin lautakuntapaikkaan tuonne sivistyslautakuntaan ja 16-vuotiaana sai siellä istua ja vähän alkoi ymmärtää, miten tuossa on nuo poliitikot ja tuossa on nuo viranhaltijat. Ja siitä kiinnostuin sitten kunta-alalle, että lähdin lukemaan hallintotiedettä tuonne Vaasan yliopistoon olen ollut sitten 2014 tässä Suomen nuorisovaltuustojen liitossa, eli ensin siellä piiritasolla ja liittohallituksessa 2014 ja nyt sitten toukokuussa palasin tänne, eli tulin töihin nyt sitten projektipäälliköksi tähän maakunnallisten nuorisovaltuustojen perustamis- ja kehittämishankkeeseen. Paljon meiltä kysytään aina, että onko nuorisovaltuutetut, onko ne eliittinuoria ja onko niillä mitään tekemistä loppujen lopuksi sitten oikeiden nuorten kanssa. On ja ei. Eli tämähän on se, että meillä Nuva ry tiedostaa sen tosi voimakkaasti, eli meillä on tietty osa nuorista, joilla on vahva kiinnostus politiikasta, vahva kiinnostus vaikuttamisesta, ja he yleensä hyödyntää parhaiten näitä jo olemassa olevia kanavia. Meillä oli maanantaina mielettömän tärkeä keskustelu. Me oltiin koko aamupäivä keskustelemassa. Nuva ry veti näkövammaisten, SETAn, Kehitysvammaisten liiton, Monihelin ja tosi monen järjestön kanssa sellaista aamupäivää, missä me pohdittiin tätä, että miten me puretaan ne kaikki esteet ja kynnykset, että me saadaan mahdollisimman erilaisia nuoria mukaan meidän nuorisovaltuustoihin. Tämä on ollut meillä semmoinen 2 vuotta voimassa ollut tosi vahva työ, mitä me ollaan haluttu tehdä, ja nyt ollaan saatu jo kiitosta, eli ollaan pyritty, että ei olisi aikuisia portinvartioina päästämässä erilaisia nuoria mukaan toimintaan, että löytyisi esikuvia, että löytyisi kannustumia, että me vähän muutettaisiin sitä nuorisovaltuuston mielikuvaa, ja että me tehdään sellaista, missä kaikki sen alueen nuoret tekee yhdessä. Meillä on Suomesta hienoja esimerkkejä, miten esimerkiksi nuorisovaltuusto järjestää jalkapalloottelua turvapaikanhakija nuorten kanssa, tai nyt esimerkiksi meillä vaikka Hämeessä, kun pohdittiin Hämeen maakunnallisen nuorisovaltuuston starttia, niin siellä esimerkiksi tuli heti ideana, että mennään vierailemaan esimerkiksi johonkin työpajalle ja keskustelemaan sieltä nuorten kanssa, että miten he näkisivät tämän Hämeen kehittämisen. Meillä on mukana tässä meidän hankkeessa 3 maakuntaa, eli meillä on Pohjois-Karjala, Kanta-Häme ja Uusimaa. Me aloitettiin tuossa toukokuussa, vähän tämän Nuksu-hankkeen jäljessä päästiin aloittamaan, ja meille tuli tosiaan 12 hakemusta, joista tosiaan nyt 3 otettiin mukaan. Meillä on tässä pääyhteistyökumppanina tosi voimakkaasti Kuntaliitto ja Allianssi, kenen kanssa me tehdään näitä. Ja hanke on lähtenyt kyllä tosi hyvin käyntiin. Meillä on lokakuussa aloitustapaamiset, eli nämä nuorisovaltuutetut näiden maakuntien alueella tapaavat ekan kerran. Ja siinä kohtaa lähdetään vähän katsomaan sitten suunnittelua sille vuodelle 2018. Nämä maakunnalliset nuorisovaltuustot näissä 3 pilottimaakunnissa perustetaan jo tämän vuoden lopulla. Ja tässä LAPE-agenttien työ on ollut ihan keskeinen. Eli onko täällä Hämeestä, Kanta-Hämeestä porukkaa paikalla? 1. Siellä oli muutama. Joo. All right. Ja hyvä. Niin
maakunnissa ollaan tavattu lapeakenttejä, joilla on tosiaan huomattu tämä, eli tosiaan ilmeisesti vähän ehkä rahoituskriteeriksikin on tulossa tämä, että pitäisi olla nuorten neuvonantajaryhmää ja nuorten osallisuus on nostettu täältä johdon tasolta hyvin keskiöön, niin ollaan saatu paljon yhteydenottoja ja esimerkiksi nyt vaikka meillä Hämeessä on puhuttu alustavasti, että esimerkiksi ensimmäinen Hämeen maakuntanuvan kokous on teemana sote-kokous, missä esimerkiksi lapeakentit saa pitää workshoppia ja osallistaa sitten näitä nuorisovaltuutettuja, kerätä sieltä ideoita ja sitten tehdä esimerkiksi tämmöinen tutustumisvieraus, mitä nuorilta tuli toivetta. Ja vuoden lopulla meillä pitäisi olla jo ensimmäiset järjestäytymiskokoukset. Me mennään tällä hetkellä semmoisella mallilla, eli tosiaan maakuntalaki antaa sen pohjan. Eli tämä koko velvoite ja tämä hankerahoitus perustuu siihen, että tähän maakuntalaki velvoittaa nämä maakunnalliset nuorisovaltuustot. Jokainen kunta saa ainakin yhden edustajan, ja lisäksi tulee tämmöinen portaistus sitten väkiluvun mukaan eri maakuntiin. Yleisesti tämä sote- ja maakuntauudistusteemahan on hyvin hankala viestiä suomalaisille, ja kasvupalvelut vasta vaikeita onkin. Eli kun yrittää selittää aikuiselle tai poliitikolle, mitä kasvupalvelut tarkoittaa, niin yritäpä sitä vielä nuorille. Ja kun nuoret meiltä kysyy, että mitä tapahtuu TE-toimistoille tai mitä tapahtuu nuorten mielenterveyspalvelulle, niin siihen on hyvin vaikea antaa mitään vastauksia, koska niitä hyvin vähän on vielä oikeastaan tarjolla. Tämä kertoo paljon tästä meidän tilanteesta, millä me lähdetään tekemään näitä maakunnallisia nuorisovaltuustoja. Kun nuorilta kysyy, mikä niitä kiinnostaa, niin ykkösenä nousee mielenterveyspalvelut, työllisyysasiat, ympäristöteemat, joukkoliikenneteemat. Ja me päätettiin, että Suomen nuorisovaltuustojen liitto haluaa, että tämä ei ole ihan pelkästään sotea, vaan tuodaan ikään kuin näitä muita myös siinä mukana. Me lausuttiin sivistysvaliokunnalle, että me toivottaisiin, että ohjaamotoiminta tulisi maakuntatasolle, koska me nähdään, että LAPE-toiminnassa ja ohjaamotoiminnassa on tosi paljon synergiaetuja, että sitä tehtäisiin yhdessä ja että sitä tehtäisiin maakuntatasolla. Me lausuttiin se sivistysvaliokunnalle ja reformiministeriryhmä on sitten linjaamassa siitä. Eli me tehdään sillä tavalla, että samaan aikaan me tehdään edunvalvontaa nuorisovaltuutettujen puolesta tänne Helsinkiin ja valtion päättäjätasolle ja samaan aikaan me myös sitten aloitellaan tätä pilottitoimintaa tuolla maakunnissa. Loppuvuoden aikana me tehdään julkaisua Kuntaliiton kanssa, eli Kuntaliitto lähettää nyt maakunnille ensimmäisen osallisuusjulkaisun. Nyt deadline on, minkä sain sieltä Kuntaliiton lakimieheltä vihdoin puskettua, että joulukuussa painoon. Ja siellä tulee olemaan sekä vammaisneuvostoista että vanhusneuvostoista, mutta varsinkin tästä maakunnallisesta nuorisovaltuustotoiminnasta sitten ensimmäinen ohjeistus. Eli sieltä alueuudistus.fi-sivustolla on nyt avattu tämmöinen maakuntien osallisuuden tiekartta, mutta nämä vielä hakee vähän nämä palaset tässä paikkojaan, ja sieltä ilmeisesti keväällä on tulossa joku koulutuskiertue. Me ollaan saatu aika monista maakunnista myös koulutuspyyntöjä, että miten voisi nuoria osallistaa mukaan ja miten tämmöinen maakunnallinen nuorisovaltuusto pitäisi lähteä rakentaa. Eli meillä on nämä kolme pilottimaakuntaa, mutta me tuossa keväällä 2018 mahdollisesti sitten käydään kouluttamassa myös muita maakuntia. Tällä hetkellä tosiaan vauhdilla ollaan lähdetty eteenpäin ja meillä on tosi motivoituneita nuoria. Meillä on tässä semmoinen periaate, että tehdään vahvasti nuorilta nuorille. Eli meillä on tosiaan NuvaRyn liittohallitus ja meidän puheenjohtaja Kimi Uusukainen, joka on meillä tässä semmoinen idean isä ja yhteistyömyyrä. Ja lisäksi meillä on liittohallituksen jäseniä, tuossa onkin kohta Mari puhumassa. Ja sitten meillä on tässä hankkeella oma ohjausryhmä, missä meillä on sitten Hämeestä, Pohjois-Karjalasta ja Uudeltamaalta nuorisovaltuutettuja, jotka toimii tässä meille ideapankkina ja tuo vähän sitä arjen kokemusta siihen, että mikä toimii, mikä ei. Nuoria tässä innostaa se, että on tosi mielenkiintoista tutustua muihin nuorisovaltuutettuihin muilta paikkakunnilta. Eli kun se oman kunnan alueen nuoria tuntee, niin on tosi mielenkiintoista päästä tutustumaan uusiin tyyppeihin sieltä muualta paikkakunnilta. Ja kyllä monia nuoria myös kiinnostaa nämä sote- ja maakuntauudistusteemat. Meillä on pari viikon päästä meidän aktiivipäivät HC-tapahtuma Lempäälässä, ja sinne tulee 200 nuorta, ja siellä keskustellaan koko viikonloppu sote- ja maakuntauudistuksesta. Et muutama valtiovarainministeriön virkamies naurki, että he haluaisivat olla kyllä kuulemassa, että millaista tämä setti on. Me saadaan sinne ministeri Vehviläinen mukaan ja Kuntaliiton esimerkiksi Jenni Airaksinen. Ja pala palalta kyllä se siitä alkaa sitten hahmottumaan yhä enemmän, mitä enemmän siihen perehtyy. Meillä on aika kova usko siihen, että tämä sote- ja maakuntauudistus saadaan maaliin. Ja varsinkin, koska valmistelu maakunnissa on jo niin pitkällä, että ei se enää tässä kohtaa tuskin pysähdykään. Ja ennen kaikkea me nähdään, nyt tässä valmisteluvaiheessa jo, ennen kuin se maakuntahallinto on täysin pystyssä, niin tässä kun tehdään palvelulupausta, kun tehdään maakuntastrategiaa, niin tässä kohtaa jo on hyvä käyttää sitä maakunnallista nuorisovaltuustoa valmisteluelimenä. Eli se antaa esimerkiksi sitten LAPE-työhön mielellään paljon paukkuja. Ja kaikki meidän pilottimaakunnat on linjanneet, että maakunnallinen nuorisovaltuusto tulee toimimaan sitten LAPEn neuvonantajaryhmänä. Eli maakuntaliitot ja maakunnan muutosjohtajat on halunneet antaa sitten tälle NuvaLle jo näitä tiettyjä tehtäviä.
Kiitoksia teille kaikille. Mä ehdottomasti suosittelen, että näkykää paljon somessa. Mä olen esimerkiksi ollut iloinen Hämeessä, esimerkiksi ollut aktiivista Facebook-käyttöä Lapen puolella. Olkaa vahvasti näkyvissä omilla kasvoillanne. Olkaa aina yhteyksissä teidän alueen nuorisovaltuustoihin tai meidän Nuva-ry-liittoon voi olla. Ja teette tosi tärkeitä työtä ja tätä Lape-hanketta ollaan tosi mielenkiinnolla kyllä seurattu. Että tsemppiä teille kaikille syksyyn ja olla yhteydessä. Kiitos.